Joo. Pitää ehkä paikkansa. Mä oon just herännyt. Sunnuntai-aamu. Pitäis syödä jotain aamupalaa, mut joo. Kyllä se vähän niin on, että jos joku toimii, niin ei kannata hirveästi rupea muuttaa. Mutta aina voi kehittyä paremmaksi. Mä tykkään testata eri juttuja. Mä koko ajan vaihtelen eri trendejä, eri setappeja. Ja joskus menee paremmin, joskus menee huonommin. Mutta mä kerään koko ajan tietoa ja ymmärrystä, että miten sosiaalinen media toimii. Jos mä teen vaan sitä samaa koko ajan, niin tavallaan mä junnaan paikalla. Toki, jos löytyy se juttu, mikä on lyö läpi, niin kyllä sun pitää niinku ruokkia sitä koko ajan. Eiks vaan? No. Sunnuntai aamu. Let's get it on. Kyllä sitä kannattaa testata uutta koko ajan. Tai ei koko aikaa, mutta aina vähän väliä, koska trendit muuttuu yritysmaailmassa, asiakkaiden tarpeet ja halut muuttuu, joten pitää pysyä aallonharjalla koko ajan, muuten käy näin.